Moikka sulle ja tervetuloa taas Amazoni-kanavalle. Katot sä sitten aamulla tai illalla tai iltapäivällä tai keskellä yötä tätä, mutta anyway, mä sanon sulle nyt hyvää huomenta. Koska nyt on maanantai-aamu ja menossa on niin sanottu ketuviikko. Elikkä tahtoo suomennettuna sanoa sitä, että viikko siihen, että mikään ei jää lomalle. Tää on nyt silleen vähän. Miten nyt sanon? No siis nimenomaan kituviikko. Koska viikonloppuna juhannuksena pikkusen pääsen ajattelemaan sitä asiaa, että ihanaa, pääsee lomalle. Niin nyt tää viimeinen 5 päivää tuntuu kyllä todella. Miten sä nyt sanois? Haastavalta. Et tuntuu, että ei millään viittis mennä, mutta ei saa ajatella liikaa. Muuten tästä tulee todella vaikeeta ja pitkä viikko. No tää päivä nyt onneksi on lyhyempi. Mä oon menossa itse asiassa 11 töihin. Kello on nytte karvan verran vaille 10. Koska mä oon viemässä Kelalle kuntoutustukilapusia viemään. Ja tää on silleen hassua, että mä pitää 11 töissä. Kela aukeaa 12. Ja mulla ei ole mitään käsitystä, onko siellä mitään luukkua, minne minä voin sen kirjeeni pudottaa. Vai mitä, koska tää deadline on tälle hakemukselle tänään. Ja jos mä olisin tiennyt, että Kela aukeaa vasta kello 12, sen sijaan, että olisin kuvitellut, että se aukeaa vaikka 9, mä olisin vienyt sen jo viime viikolla. Mutta koska minä olin urpo, enkä ymmärrä tällaista asiaa selvittää, niin mä nyt menen sitten pikkusen riskillä tässä nyt sinne. Mutta kyllä mä nyt uskoisin, että kai sen on joku luukku on. Et se on vähän kukaan semmonen homma, että ei saa ikinä kuvitella mitään, että aina pitää ottaa selvää. Et sitten välttyy yllareilta pyllareilta. Tällä kertaa mä en tajunnut. Mutta tästä lyhyemmästä päivästä niin mä oon lyhennän toisestakin päästä, koska multa peru yksi asiakas iltapäivältä. Mä olisin ollut nyt 7 asti. Mutta mä oonkin nyt sit vaan 4. Ja mä oon sen verran nyt laiskalla tuulella, että mä en ota sinne iltapäivään enää ketään muuta. Sen sijaan niin mä tuun juosten kotiin taas ja sitten me käydään kaupassa. Maanantai-kauppa. Sitä mä en tiedä, mitä siitä mun lenkistä mahtaa tulla, koska mä en oo viikkoon juossu. Kiitos ton kuuman kelin. Niin se voi olla, että joko se menee todella hyvin, tai sitten se menee ihan suoraan sanottuna perseelleen. Koska tämä juokseminen olla vähän semmonen laji, että siellä on niinku niitä sysipaskoja lenkkejä ja sitten on niitä superhyviä. Mut vähemmän semmosia niinku puolivälimalli. Et pyöräillessä ei läheskään niin. Et valitettavasti mä en oo nyt pyöräillyt siis metriä tänä kesänä. En tiedä miksi, kai se on ajan puutetta tai jaksamisen puutetta. I don't know. Mut jotenkin niinku kaikkeen ei vaan kerta kaikkiaan aika ja voimat riitä. Varsinkaan nyt kun siitä kuuluisasta vuodenvaihteen burnoutista ollaan yhä edelleen toipumassa. Ja toivotaan vielä pitkään. Että ei oo helppo keissi. Että harmittaa kun niitä rakkaita harrastuksia on jäänyt. Mutta eiköhän ne sieltä jossain vaiheessa tuu takaisin. Että en mä nyt fillareita ole kyllä myymässäkään, että sitä mukaan mä en mene tekemään. Et kyllä mä nyt kovasti olisin hyvissä toivoissa, että tää mun juoksuohjelma loppuu nytte. Tän viikon jälkeen, tää on viimeinen viikko. Niin sitten ei oo mitään sellaista niinku pakkoa juosta. Niin sitten päästäis pyöräilemään. Että voisi vaihtaa niinku osan lenkeistä hyvällä mallatunnolla sitten fillarointia. Koska se on näillä hellekkeleillä ensinnäkin huomattavasti helpompaa kuin juokseminen. Just aloin muuten miettiä, että minkähän herran tähden mä en oo muuten ajanut näillä kuumella keleillä. Sen sijaan, että mä oon jättänyt koko lenkin tekemättä. No, tuli niinku nyt vasta mieleen. No, kai sekin liittyy tähän jaksamiseen jollain tapaa, sitten ei oo vaan viittinyt yhtään mitään. En mä tiedä, onko se käynyt niin hukkaan, että taas mennyt.
Täällä vedetään kurtturuusuja matalaksi. Vieraslajitorjuntaa. Noitahan nyt on täällä Jyväskylän seudullakin, mitä kurtturuusuja meinaa jonkun verran. En tiedä millä herra isänne meinaa päästä noista eroa. Meinaan niitä on. Ja noin sujuvasti vaihdettiin aihetta, mutta palatakseni tähän pienehköön syyllisyyden tuntoon, mikä mun tällä hetkellä tämän urheilun kanssa on, niin mä en nyt oikein tiedä, että onko se niinku hyvä vai huono sekään. Et mä oon vähän semmonen turhan suorituskeskeinen ihminen, että sitten mä tunnen helposti syyllisyyttä siitä, jos mä en niitä ohjelmiani noudatakaan tai noudata sitä suunnitelmaa, mikä mulla on. Koska sitten musta tuntuu, että mä lihon ja lössähän ja oon ruma ja lihava ja en pidä itsestäni sen takia. Mutta ei se nyt kauhean tervettä ole niin kuin sekään. Mennäänkin tällä kertaa eri paikkaan. Mutta ei se mitään sen takia, että tässä ollaankin terapiaa aloittelemassa, että saatais tähän omaan niin kuin ajatteluun kuuleista tolokkuun. Koska välillä tuntuu, että se on niin ulapalla itsensä kanssa, että ei mitään rajoita. Et mäkin olen aina ollut sellainen ihminen, joka pystyy ja kykenee ja osaa ja tiedätkö, niin kuin saa itsestään irti. Mutta viime vuosina se on ollut äärimmäisen vaikeaa. Ja nyt sitten tosiaan mä saan sen burnoutin ja nyt korjaillaan jälkiä ja syödään myrkkyjä ja mennään terapiaan. That's the way to go. Mut mä oon myöskin sitä mieltä, että siinä vaiheessa kun omat paukut loppuu, niin sitten pitää uskaltaa pyytää apua. Koska sit kun ne paukut loppuu, niin sitten ne kyllä totaalisesti loppuu. Ja sitten ei oo kyllä kellään kivaa. Ei itellä, eikä läheisillä, eikä työkavereilla. Tosin mulla niitä työkavereita ei sattuneesta syystä ole. Että semmonen aamu avautuminen tällä kertaa. Tässä on semmonenkin juttu, että yksin yrittäjällähän ei oo niin kuin mahdollisuutta olla saikulla. Niin. Sitä on sitten vaan keksittävä. Ne keinot. Miten tästä tilanteesta noustaan. Ja sitä suuremmalla syyllä haettava apua. Koska se on aivan takuu varma, että kukaan muu ei tuu sun persausta pelastamaan kuin sinä itse. Et sitten on vaan uskallettava nörtyä ja mentävä avun piiriin niin sanotusti. Koska mulla ei ainakaan henkilökohtaisesti ollut mitään muuta ratkaisua kuin mennä hakemaan sitä apua. Että sanottaisiko näin, että vahva saa olla, mutta ei tyhmä. Siinä on ero. Että kyllä niin kuin todellakin sanon, että meitsi on oman tarpeensa. Et vihdoin viimein mä saan levätä sen 3 viikkoa. Ja todellakin aion levätä. Että en aio suunnitella sen ihmeempiä lomalle. Et pääasia, että mä saan niinku hengitellä vähän aikaa rauhassa, niin se on mulle niinku ihan riittävästi. Et munhan ei pitänyt tästä asiasta teille nyt ryhtyä tässä avautumaan, mutta sori vaan, tää nyt vähän pääsi mun suusta tää juttu. Mutta pahoittelun siitä. Tästä tuli nyt vähän tämmönen avautumisvideo. Toisaalta myöskin varoitusvideo. Että hakekaa hyvät immäiset apua, jos sitä vaan suinkin on saatavilla. Tiedän toki, että nykyään esimerkiksi terapian pääsy on aivan, sanoisinko kirosana, vaikeaa. Että kyllä itselläkin se terapeutin etsiminen oli kyllä työ ja tuskan takana. Et mä olin jo kahta vaille, että en mene koko terapiaan, kun ei tästä tuu mitään. Ei löydy ihmistä ja deadline paukkuu. Mutta niin vain kävi. Löysin ihmisen ja nyt sitten kiikutellaan hakemuslappuja kelaa. Toivon mukaan, mikäli tää lafka on auki, se nähdään kuulkaa ihan kohta. Kyllä sillä sieltä niin luukku löytyy. Hyvä. Siellä on joku toinenkin kuskaamassa papereita, niin siinä vaihdettiin muutama sananen ja toivotteli herralle oikein mukavaa päivänjatkoa.
mennään pyörähtään kaupungissa ja katsotaan miltä näyttää juhannuksen jälkeen. Vanhempia emmäisiä täällä hirveästi liikenteessä. Mutta ottaen huomioon, että kohta on puolipäivä, niin kyllä täällä aika hiljaista on. Tosi fillareita on jonkun verran, että kai täällä ihmisiäkin sitten on. En usko, että nuo kaikki on niinku viikonlopun jäljiltä. Täällä laulannat käy, niin se ainakin tää joku on hyvinkin menossa. Ja feissarit hyökkää heti niskaan. Kaksi on iskenyt. Kolmas aikoo tuossa nyt sitten nähtävästi hyökätä. Ja tuolla on neljäs. En tiedä kuinka kaukaa täällä pitäisi kiertää, että näistä pääsi ero. En tykkää. Jyväskylän keskusta ja baarialue. Hiljasta. Ja tuolla on vielä viides peissari. Mitäs mä ton kierrän? En tykkää. Ei se peljästy, kun mä se tajus tämä kuvaa. Hehe. Härissi. Yks mun lempipaareja. Escape. Terempeli. Sportsbaari. Troijan kebappi, varmaan vanhempia kepuloita täällä. Kolmikulma. Ja tämä tässä on Are-aukio. Ja tästä Are-aukiolta lähtee muuten Jypsin lenkit. Juurikin tästä näin. Valitettavasti en ole sinnekään päässyt. Koska. Tää kiertää jostakin hevonkuusen arsesta. Ei, mun täytyy mennä täältä. Tää on tämmöttinen työmaa. Muun muassa Jyväskylän veripalvelu muuten sijaitsee tässä kolmikulmassa. Nyt tää muuttuukin yhtäkkiä kaupunkiturneeksi tää homma. Jyväskylän puistokatu. Ja tuolla vasemmalla on puistokoulu. Vanhimpia kouluja itse asiassa Jyväskylässä. Mielenkiintoista. Siinä lukee, että pyöräilet Oulumäen suuntaan kadun toisella puolella. Ja kuinka taivahan monta kertaa. Täällä tulee jengiä väärään suuntaan vastaan. Eli toisen sanottuna ne ajaa niin kuin meikäläisen takaa tähän. No, perillä ollaan. Vielä kun löydetään eväimet. Löytyy. Katsotaan onko puoti pystynyt. Ja kuinka taivahan kuuma täällä on. Tässä tuli semmonen 45 minuutin aamulenkki. Kello on vartti yli 10, eli mulla on hienosti aikaa vielä tässä. Hikikin. Mutta eipähän siinä. Kiitos sulle, kun sä kattelit tän meikäläisen hiukan epämääräisen hassukko videon. Mutta jos et oo Tasku Amazonia vielä tilannut, niin ota ihmeessä meikäläisen kanavan tilauksen, jos yhtään napostelee. Niin saat sitten katsella meikäläisen höpötyksiä myöhemminkin ja varmaan mä kerron tästä terapiahommasta vähän enemmänkin sitten jossain vaiheessa ja avaan sitä enemmän. Mutta ei siinä. Oikein paljon kiitoksia sulle, kun sä katsoit ja me nähdään sitten seuraavalla videolla. Ja myöskin oikein ihanaa alkanutta viikkoa sulle, olis sä sitten lomalla tai työn touhussa vielä. Nähdään. Moikka!